huippukin. Vähän toi hyvin. Eli Norbyn johdolla. Ja he valloittivat linnan, polttivat tämän ja veivät myöskin 1500 markkaa veroa näiltä talonpoilta. Se oli paljon rahaa siihen aikaan. Ja tämä oli tanskalaisten käsissä, tämä linna. Mutta sitten kun Gustav Vaasasta tuli kuningas, niin hän lähetti sitten omies Henning van Brockenau. Siellä oli kaksin taistelu tässä pihassa linnasta. Gustav Vaasan mies hävisi sen taistelun. Niin tämä oli edelleenkin tanskalaisten käsissä, mutta parin vuoden kuluttua sitten huomasivat, että ei tätä kannattanut enää pitää, niin jättivät sen sitten suosiolla Gustav Vaasalle. Saksen Lauenburg. Hän kuoli jo 21-vuotiaana. Hänen kanssaan hänellä oli yksi ainoa lapsi, yksi poika, Erik. Ja sitten hän meni uudelleen naimisiin tämä Gustav Vaasa ruotsalaisen aatelisneidon Margareta Leijonhufvudin kanssa. Ja hänen kanssaan sai 10 lasta, 3 poikaa, jotka Ruotsissa suostui vihkimään heitä. Ja Katarina Stenbock oli 16-vuotias silloin. Niin ne lapset oli vanhempia, Gustav Vaasan lapset oli, toiset oli vanhempia kuin vaimo. Niin he tulivat tänne, olivat täällä muutaman kuukauden täällä linnassa, Katarina ja Gustav Vaasa. Ja ne kuninkaalliset asuivat luultavasti tuotuksena tämän Kastelholman, niin hänellä oli se yli 30 vuotta läänityksenä. Hän ei asunut täällä, mutta hän sai verorahat täältä. Mutta taiti löytyi, meni talosta taloon ennen vanhaa. Niin, tosiaan, joo. No, miltä ajalta nämä maalaukset on? Nämä on tuot kahvitikku täällä kylmässä salissa, vaikka se olisi hienoa. Silloin jo osattiin. Ja nyt silloin meidän piti kun ne tämmöinen pienä. Ai, siinä oli sitten puurokattila. Joo. Niin, siinä ja lapset seisoi sitten ympärillä, koska ennen kuin ne oli niitä aikauskoisia, niin hän luuli, että lapset ei kasva, jos ne istuu ja syö. Niin lapset seisoi sitten. Joo. Nuoremmat oli ylhäällä ja vanhemmat oli alhaalla. Kyllä nyt näytetään niiden pissejä varmaan alkaa. Niin, näisille vaan. Istuttiin tämmöisessä huoneessa. Sehän oli ihana pizzeria, kun pieni rioloissa. Niin joo, ne voi olla vasta. En tiedä, että se istuu. Mun ensimmäinen lapsi on nukkunut onkosissa. Sanottiin, että mikä. Sekin on aina näyttänimme. Tuo oli, koska lapsen vaan. Taas lapsen.
Oli ne lyhyempiä, mutta siinä oli ne istuja nukkui, ne oli isot pyyhät. Ne luuli, että kuolee, jos veri valuu päähänissä. Ja siinä on se kaapimisuinen, ne talon kärsijät paperit. Tämä tosiaan oli emänän ylpeys. Sen takia, että täällä Ahvenanmaalla niin nämä talonpojat, eihän ne ollut vaan pelkästään. Yleensä aina maaliskuussa jäitten aikana ja tulivat jouluksi kotiin. Niin purjetivät Itämerellä ja Pohjanmerellä, ne toivat sitten tietysti lautasia ja muuta. Ja muut, että miehet toivat merillä aina täällä. Joo, ei se sitä tavallista. Niin, ja siellä kirnulla, mä oon tämmöisellä mäntäkirnulla, kirnulla toisenkin. Niin oli vähän. Aika iso. Nyt laitetaan tämmöisiä hyllyjä aina. Joo. Mitä me sitten kerätään? Täällä on laivamiehen tontta myöskin. Tämä laivamiehen tontta, niin se on sama niin Puromyllyöstä pajaa tuossa ja prässään. Mallien rukki. Joo, aika. Päästä ennen vanhaan silloin, kun tässä ei ollut siltaa. Tässä oli lossi. Ja kun tultiin hevosella ja kärryllä, kun tässä on niin jyrkät rannat, niin joutuvat sitomaan isot kuuset sen kärryn perään. Mä tiedän, minne se sijoitetaan se kirkko. Nyt se on keskellä kylää periaatteessa. Bruno Tuukkanen tehnyt sisustuksen, hän joka on myöskin tehnyt Suomen lipun. Ja hän lahjoitti sen myöskin kaupungille sairaalakunnissa Anadyomee. Tämä nykyinen Ahvenanmaan kuningas Annalla rauta-aidan sisäpuolella. Siinä on raudat ikkunat ja hauptin tekemä. Ja tuolla sitten kauempana vasemmalla on sitten Viikingin terminaali, mistä te sitten lähdette. Tämä laiva täällä rannassa. Australiasta poikkipuita ollenkaan, että raakapuita.